kilpailussa. Keihään heitossa toinen heittokierros ja kilpailussa kolmantena oleva Miréla Manjani. Vieläköhän tulisi parannusta kauden parhaaseen, repäisy on ainakin hyvä ja keihäs kaartaa jälleen komeasti päälle 60 metrin. Ja taas tulee parannusta, eli Manjani näyttää virittäneen itsensä hyvään kuntoon tähän loppukilpailuun. Jo kolmannen kerran tämän keihäs vaiheen aikana, eli ensin karsinassa, sitten ensimmäisellä heitolla ja nyt toisella heitolla hän parantaa tämän kauden tulostaan. Manjanillahan on hieno ennätys, se on 67-51 ja se on tässä kaikkien aikojen tilastossa Menendezin ja olympiaennätyksen menettäneen Trine Hattestadin jälkeen kolmantena. Ja nyt Manjani siis vaihtaa paikkaa Tšekin Brejčovan kanssa ja heittää tällä toisella heittokierroksella 63-61. Ja sitten ratkaisuvaiheet lähestyvät samaan aikaan sekä kympillä, jolla matkaa tietysti vielä on, mutta myös keihään heitto paikalla. Miréla Manjani ja hänen ratkaiseva kuudennen kierroksen heitossa. Tässä puhutaan siis nyt mitalien kohtalosta. Manjanin heitto kaartaa yleisön villisti kannustaessa ja se kaartaa lähelle 65 metrin viivaa. Joten siellä käydään vielä todella kovaa kamppailua. Manjanin paras tulos tähän mennessä on 63-61, hän on neljäntenä, mutta tämä heitto kantaa 64-29. Ja Manjani kuudella sentillä menee kolmanneksi. I'll be back.